Hetkinen. Essi. Tulee. Kirjassa on silloin hyvä kuva. Vähän eri kulmasta. Ja nyt tuota pystytään vähän yksinkertaistamaan meille itselle vielä tuota tilannetta niin, että kyllä tuota loppuvastausta kun pyöristellään, niin 2550. 2550 kuutiometriä. Tätä määrättyä integraalia laskemaan, eli ainakin yrittämään sieltä ja tuolta perusvalikosta se löytyy täältä ja sitten options ja calc. Teillä oli suoraan sieltä Texasilla, niin sieltä calc-valikosta löytyy se määrätty integraali. Täällä on tuossa se määrätty integraali ja nyt ruvetaan sitten tätä tietoa syöttämään sieltä. 3/4, eli 0,75 kertaa. Kyllä sieltä löytyy todella, todella paljon helpompia tehtäviä alusta. No niin, nyt me on kurssin asiat käyty läpi ja siirrytään kertaamiseen ja lähdetään laskemaan niitä harjoituskokeiden tehtäviä. Sivulla 156 alkaa ja lähdetään ykköstehtävästä eteenpäin ja semmoinen tehtävä, kun tulee vastaan niitä siinä alussa, että tuo minä osaan ihan varmasti, ei ole kuin mekaanista laskemista, niin hypätkää semmoisen yli ja käyttäkää aikaa.